Tervetuloa maailmaan Auroran ja Jaakon pikkuveli Taavi. Synnytys meni hirveän hyvin. Tultiin sairaalaan aamulla 9 ja 18.15 kirjattiin Taavi putkahtaneeksi tänne maailmaan. Ja ei ole vielä edes keretty mittaamaan, mutta poika näyttää ihan reippaalta. Ja tässähän se nyt sitten jo aloittanut vetämään ensimmäistä safkaansa ja äitinsä vetää siinä hirsiä. Hansku teki hurjan duunin. Hyvän duunin teki ja nyt sitten tässä pikkuhiljaa taas niin palellaan takaisin normaaliin päiväjärjestykseen. Haluatko sanoa morjes? Morjes. On vähän horkkaa.